Moikka kamut, tänään loppu mun pitkään kestänyt pulkkaus ja mikä sen parempi tapa lopettaa se kuin 10 000 kilokalorin haaste. Pakko myöntää, mua jännittää aika paljon, nimittäin mä en usko, että tää tulee ole kauhean helppo, mutta ei se auta kun lähtee yrittää. Sit lähdetään tekee aamupalaa. Kello on nyt 8, mä heräsin just niin kuin näistä silmistä varmaan näkee. Mä ajattelin tehdä tämän haasteen sille, että mulla on niinku yö 12 asti aikaa. Niin sit mä heräsin vähän aikaisemminkin, että mulla on mahdollisimman paljon aikaa syödä mahdollisimman paljon, että mä onnistun tässä. Kun on pekonit mulla paistumassa, niin käydään tsekkaa mun aamupaino, niin nähdään, että paljon mun paino muuttuu tän päivän aikana, kun mä syön ihan järkyttäviä määriä ruokaa. 93,3. SM:ssä mä painoin about 84, eli 4 kuukaudessa mun paino on noussut 10 kiloa. Toivottavasti tämän pulkkauksen jälkeen, kun ruvetaan kiristää, niin siitä suuri osa olisi myös lihasta. Ja tässä se on koko kauneudessaan mun aamupala. Pari pakettia pekonia, raajuustoa. Munakas, mistä puolet on kyllä juustoa. Ja heitin vielä vähän PPQ-sossia sinne päälle. Okei, tässä on nyt siis 2000 kilokaloria. Aika easy setti. Mä oon tällaisia syönyt ennenkin. Yleensä sille, että mä syön yhdellä paketilla pekonia. Niin tässä ei pitäisi olla ehkä mitään haastetta sinänsä. Että tää on jo 1/5 tästä koko haasteesta. Ehkä tää onnistuukin. 1/5 haasteesta takana ja oli just niin helppo kuin mä ajattelin. Sellainen täysolo, mutta ei ähky. Aamupalan jälkeen pitää totta kai saada kahvia ja mä join sitä niin paljon päivässä, että jos siinä olisi kaloreita, niin sehän olisi hyvä tapa saada lisää. Ei tästä haasteessa ole mitään hyötyä, mutta pakko se on vaan juu. 3 hours later. Tässä alkaa olla pikkuhiljaa jo nälkä, eli lähdetään hakemaan seuraavaa ruokaa. Ja mun suunnitelma on syö näitä. 440 kilokaloria yhdessä hampparissa. Nice. Nyt kun tulee kulutettua tänään niin paljon, niin mä ajattelin reippailla. Meen kävelle mäkkäri. Okei, tää mäkkäripussi painaa oikeesti aika paljon. Nää on kohta mun vatsalaukussa. No niin, tässä koko setissä 5 tuplajuustoa, lasimaitoa, yhteensä 2400 kilokaloria, ei muuta kuin syömään. Oikeesti nämä juustot pistää janottaa niin paljon, että yksi maito ei riittänyt. Pistetään toinen lisää ja kalorit kasvaa. Mulla on viimeinen juusto ihan pikkusen jäljellä. No niin, nyt tehdään tää. Okei. Ei meekään nopealla tahilla. Meidän tulee ylös. Mä haluan saada tän pois alta, mutta tulee sellainen kuvottava olo, kun syö. Ei tee yhtään mieli enää. Viimeinen syöty. Mulla meni tuohon vikaan puolikkaaseen varmaan yhtä kauan kuin niihin 4 ensimmäiseen yhteensä. Ihan hirveetä. On vaan niin täynnä, että ei vaan pysty syömään. Ei vaan mennä. Pitää ottaa ihan sikakaan, että pystyy ottamaan seuraava hauku. Nyt se on tehty. Kello on nyt 2. Me ollaan puolessa välissä tätä haastetta. About 4500 syöty. Vielä on pitkä matka, että päästään loppuun asti. Vähän rupeaa jännittää vielä enemmän nyt, koska tää tuskin tästä enää helpottuu, niin saa nähdä miten tässä käy. Hyvässä vauhissa ollaan kuitenkin, että ei tää vielä mahdotonta oo. Mä en oo tehnyt tänään vielä mitään, jos ei lasketa sitä mäkkärin kävelyä, niin seuraavaksi lähdetään vähän urheille. Mä ajattelin tehdä eväksi tällaisen smoothie, sen tulee maitoa, protskujauhetta, vähän marjoa, että se maistuu edes hyvälle, kaurahiutaleita ja sitten lopuksi vielä, haloo? Maapähkinävoita. 602 kilokaloria per 100 grammaa. Nyt pitää ottaa epätoivoisia keinoja käyttöön, koska on vielä niin pitkä matka. Niin pistetään tonne vähän rypsiöljyäkin. 900 kilokaloria 100 grammassa. Kyllä, toivottavasti mä en pilaa tätä ihan täysin. Nyt on ottaa hyvä. Joo, aika hyvä.
Siis maistuu ihan, no maapähkinälle tosi paljon, koska mä pistin sitä 200 grammaa. Mut muuten silleen marjansa hyvä ja toi, mikä tää on, rypsiöljy ei todellakaan pilannut tätä. Tää on ihan ok, siis hyvä. Tuli Oskun kanssa salille. Arvo paljon tässä on kaloreita. Tää on nyt, mä oon juonut tästä, mut jos taas täynnä. 0.75. 2400. Mikä on sellainen tehokas harjoittelu, miten mä saisin tilaa muhun? CrossFit. No niin, CrossFit-treeni reenattu. Täytyy kyllä myöntää, että mä en ole ehkä kauhean hyvä tuossa CrossFitissä, mutta kyllä siitä lähtee kehittymään. Tuli uimaan tähän, niin sitten tässä yksi swimmingin valmentaja oli sille, että tuun mukaan meillä on tänne minikissa. Minä plus 5-10-8-vuotiaista ja Viisman perho, niin ihan kylmiltä, ihan täysiä. Hyvä, että mennään laastelemaan, tai kun lähdin täysiä myllyttää, mut erää voitto. Veikatkaa paljon mä oon syönyt tähän mennessä. 7500. Mistä te tiesitte? Tasan 7000. Yes! Osku kysyi just, onko messejä paikalla, niin se on aina tästä näin, että heti kun tulee halli tuolta ovilta, niin ensimmäinen asia, minkä näkee, on auto. Me tutkittiin, että missä juomissa on kaikkein eniten kaloreita, niin nopeasti omena ja appelsiinimehu. Näissä on eniten haju näitä loppuillaan. Näistä tulee melkein tonni yhteensä. Tässä on about 450 kilokaloria sitä omenamehua. Kuinka paljon menee yköiselle? Kaikki. Kaikki? Janottaa ihan älyttömästi. Maailmanennätys. Siis noin 10. Eikö siis 20 päivässä? Onko siinä? Jos on 4 vuotta, ei ihan. Tässä vaiheessa niin rupeaa miettimään, että mikä olisi ollut niin se helpoin tapa. Että jos olisiko juonut tällaisia parikymmentä, olisiko mennyt niitä musta muuten ja 4. Mä veikkaan, että mun tuplajuustot ei ollut kyllä kaikkein helpoin tapa. Hyvitsi kyllä pahalla, kun miettii niitä. A few moments later. Kello rupeaa tulemaan 8:30, eli kohta on 12 tuntia mennyt tätä haastetta. Ja mulla rupeaa sille kiittyä taas nälkä, niin syyä vähän lisää mehua. Ja sitten tällainen kanakolmio leipänä sekä yllättävän paljon. 100 grammassa 253 kilokaloria. Ja nämä kuitenkin menee aika helposti alas. Siis täytyy kyllä myöntää, että sen jälkeen kun mä vedin sen mehulasin yköisellä, oli todella paha olo, niin kuin oksetti ihan. Mut siitä palautui aika nopeasti, nyt on taas ihan alkuun. No niin, nyt on aika ottaa esiin salainen ase. Marabu kakku, pipari, suklaa, kakku, mondcake. Marabu mutakakku, missä on myös jotain piparijuttuja, en mä tiedä. Mut tässä on ihan älyttömästi kaloreita. 433 sadassa ja 420 grammaa. Huhhuh, tai kuin 2 tonnia pelkkä kakku. Mutta koska mä oon hyvä kaveri, niin me syö Oskun kanssa tää puokki. Saat valita, kumman lautasen otat, leijona kuningas vai muumien taikuri? Leijona kuningas. Se on kyllä suosittu. Jonk! Oi, nerokasta. Ole hyvä. Täytyy kyllä myöntää, että tää aika tuhdin näköistä, että mä tiedän, onko tää kauhean helppo. On kyllä tosi piparinen maku. Tän kun mä oon syönyt, niin mulla on 9100 napautia. Jävellä.
No niin, kello on about 10. Viimeinen tonni jäljellä. Vedetään tällainen pirtelö, hoidetaan homma koppiin. Tuntuu aika hyvältä, ei ole mitenkään sellainen yberähky olo, mutta totta kai tämä ei ole vielä ohi. 50 puuttuu jotain. Mitä mä katsoin tätä? Mä oon kyllä ihan varma, että se kävi neljässä säässä. No, pistetään nyt sitten lölliseen. What the heck? Nyt pysyt siinä. Siinä on viimeinen setti. Let's go. On kyllä paha, kun tähän vikaisen marjaa, kun ei vitti käyttää enää näin myöhään tätä blenderia, mutta ehkä toi rypsiöljy maistuu kans ihan jees. Tää näyttää kyllä aika kuvottavalta. Please, älä oo ihan hirveet. Ei kyllä sekoittunut kauhean hyvin. Siis pahinta tässä on se, kun tuo protskujaho ei sekoittunut. Okei, tämä juoma oli todella kuvottavaa, mutta sitä enää yksi hörppä jäljellä. Let's do this. Ne kaikki puurot oli valunut tonne pohjalle. Mun suu on täynnä. Yks rupee taputtaa, mä rupeen naurattaa jostain syystä. Tai tiedätkö, jos sun suu on ihan täynnä, niin sä vaan rupeet nauraa. Mä en naura sille taputukselle, niin ei vitsi ole kuvattava. No niin, kello on varttia välillä 11. Mä aloitin tänään 9 tätä haasteen. Ja nyt on tullut 10 124 kilokaloria täyteen jotakuinkin, jos mun laskelut pitää yhtään paikkansa. No niin, aamulla oli 93 jotain, muista tarkalleen. Ja nyt... Oi vitsi, 96.9. Kiitos kun katsoitte videon, kiitos Lotski, back to back kommentit. Ja me nähdään ensi jaksossa, en tiedä, varmaan jotain vähän iisimpää vlogimatskoa seuraavalla kerralla. En suosittele tätä kellekään, ei tää mitään herkkoa ollut, mutta yllättävän helposti meni. Ei niinku... Nyt mulla alkaa dietti, eli pulkki on ohi. Nyt ruvetaan kiristää SM-ihin, mutta siitä sitten lisää tulevaisuudessa. Nähdään ensi jaksossa, moikka! Nyt alkaa olla 7000 kaloria. Tää on joskus semmonen blooper. Joo, 900 kilokaloria. En osaa puhua! Ja mikä se sopivampi tapa on? 9000. 1124 kilokaloria. Yllättävää. Easy. 1000. 10. 10 000 varmaan. Joo. Elikkä...